Kuten lupasin, niin tästä tulee nyt videota tuosta taustalla näkyvästä Mitsubishi L200. Ja siinä on tosiaan tavoitteena ottaa tuo lava irti ja hitsata tuolta rungosta vähän semmoisia ruostekohtia. Kyseessähän on siis vuoden 2007 Mitsubishi L200 ja se on tällä uudemmalla korimallilla, josta itse tykkään kovasti. Mä oon tehnyt tähän muutamia juttuja jo. Täällä on melkein 400 000 ajettu. Se on Ruotsista tuotu automaattivaihteinen vakionopeuden säätimellä, mutta pakettiautoksi rekisteröity. Tähän oli jossakin vaiheessa laitettu nämä kaarilevikkeet ja totta kai se oli sitten päässyt täältä alta ruostumaan. No, mä oon jossakin vaiheessa vaihtanut kaikki nuo sisälokasuojat ja sitten kiinnittänyt tuon kunnolla uudestaan, koska siinähän joka tapauksessa oli ne reijät jo niin kuin ennestään, eli sitä oli hankala niin kuin kovin helposti ottaa poiskaan. Se olisi tarkoittanut sitä, että sitten olisi pitänyt koko lokasuoja ruveta siihen uusimaan. Joka tapauksessa korin ruosteet on pääosin korjattu tavalla ja toisella. Ei tästä mitään näyttelyesinettä olla tekemässä. Täällä sisällä tosiaan takapenkit on otettu pois. Kuskinpenkki on vähän repaleinen. Se mulla on tarkoitus teettää. Mä ompelutan sen takaisin kasaan, kun mä haluan säilyttää tuon alkuperäisen. Ja tosiaan tällä videolla otetaan tuo lava pois ja sitten katsotaan lähemmin sieltä oikein, että mitä siellä on tarkoitus tehdä. Ja vielä ennen kuin päästään itse asiaan, niin todettakoon, että tosiaan niitä muita juttuja, niin noita ruostevaurioita on korjattu. Mitsubishissa on tyypillinen vika, että kun vaihdat nelivedosta takavedolle, niin siihen jää vilkkumaan tuohon kojelautaan semmoinen häiriövalo. Se on yleensä solenoidivika, niin se oli tässäkin. Sinne vaihdettiin sekä kytkin että sitten semmoinen aktuaattori, että itse solenoidi. Ja vielä paikattiin yksi alipainevuoto sieltä, niin saatiin se homma kondikseen. Ja monenlaista pientä, totta kai on vaihdettu öljyttä, filterit ja polttoainesuodattimet, tämmöistä pientä kivaa on tehty. Mutta nyt tosiaan tämä kun katsastettu tässä kuun alussa meni läpi, mutta siellä oli pieni ruostekohta, joka meni korjauskehotuksella. Se on korjattu, mutta siinä yhteydessä huomasin vähän isomman murheen ja se on niin kuin taustana tälle pian alkavalle operaatiolle. Hypätään tuohon timelapse-videoon ja katsellaan sitä purkuhommaa semmoisena nopeutettuna settinä. The engine stutters, but it still hums right. A little rust, but it shines in the light. A windows down, wind tangles my hair. The road is cracked, but I don't care. Rusty sunshine rolling slow. Radio sings, let the good times roll. Every mile feels like gold. In this old car, my heart's console. The seatbelt sticks, but I let it slide. No joo, vähän oli opettelua tämä lavan irrotushomma. Oli vaikea löytää oikeita pultteja, että mitkä niistä kuuluu ottaa irti ja näin poispäin, mutta nyt se on irti ja nyt ruvetaan siirtämään sitä sisälle. But the view ahead keeps pulling me back. Every bump, every turn, every squeak, every burn. Rusty sunshine rolling slow. Lava on siinä takana ja auto on siinä ilman lavaa. Oli vähän takkunen. Osittain sen takia, että siellä oli muutama pultti oli tosi pahasti ruosteessa. Ja sitten taas toisaalta niin pari pulttia oli niin, että meillä oli tosiaan, vaikka meillä ohjekirjasta yritin katsoa, niin millään me en löytää. Siellä oli kumitulppa, joka oli mudan alla piilossa ja sitten ennen kuin se löytyi, niin siinä meni vähän
vaikeaksi. Joka tapauksessa tämä oli tämän päivän tavoite. Enempää ei tarvitse tehdä tänään. Mä kuvaan seuraavan kerran, kun mä tuosta pikkusen sitten otan ruosteita pois ja sitten ehkä hitsausta. Ja siinäpä se on, mutta ne on tulevien päivien hommia. Niin, palataan asiaan. The engine stutters, but it still hums right. A little rust, but it shines in the light. Windows down, wind tangles my hair. The road is cracked, but I don't care. Rusty sunshine rolling slow. Radio sings, let the good times roll. Every mile feels like gold in this old car. My heart's consoled. The seatbelt sticks, but I let it slide. The AC's busted, but the breeze provides. Dashboard's faded, cracked like a map, but the view ahead keeps pulling me back. Every bump, every turn, every squeak, every burn. Rusty sunshine rolling slow. Radio No joo, koko päivän on nyt ryskätty ja lava on pois ja tuossa kohtaa näkyy tuo syy, minkä takia tähän hommaan lähdettiin. Siitä oli ruostunut semmoinen reikä. Toi on totta kai nyt jo leikattu vähän isommaksi, että mä pääsin näkemään, missä on tervettä peltiä. Muuten tuo on aika hyvässä kunnossa vielä että ei mitään isompia murheita. Mutta tästä jatkuu. Tässä on aika paljon timelapsyä tänään, mutta eipä siinä nyt paljon ole kertomista. Töitä. Pari päivää on vierähtänyt edellisen videon lopusta. Tässä on ollut vähän muuta touhua, mutta tänään olisi tarkoitus tosiaan hitsata nuo pienet ruostevauriot tästä kondikseen ja mä kerron vähän muutakin, mitä tässä on tarkoitus tehdä. Tuon kohdan tosiaan näytin jo aikaisemmin, se on se isoin vaurio. Mä oon tässä kuitenkin neulahakkurilla hakannut ruosteet pois tästä rungosta. Siellä on sinkkispray alla, tai siellä on se ruostekonverteri, sitten on sinkkispray, sitten siinä on tommonen vasaramaali. Nyt vasta nopeasti laitettu, sitä pitää kuitenkin vielä jatkaa sitten, kun se on hitsattu. Tuossa kohtaa näkyy muutama, jotka tuosta hiotaan vielä maalia pois ja paikataan. Mutta tässä ei kauhean paljon ollut kuitenkaan sitten loppuviimeen murheita tässä itse takaosassa. Täällä nurinpäin olevan lavaosan pohjassa tuo on isoin reikä. Se on myös tarkoitus paikata. Mutta muuten niin kuin näette, niin se nyt on ihan vanhaksi kohtuu hyvässä kunnossa. Tuohon mun pitää tänään laittaa vähän lisää suojaa ja värkätä sen kanssa. Tänään kuitenkin lähdetään liikkeelle siitä, että me tehdään uudet kumityynyt. Nämä on ollut lavan ja rungon välissä aika lailla. Kyllä ne vielä joustaa, mutta vähän painunut kasaan, niin tässä on helpoin uusia myös nämä. Niin mä teen ihan ensimmäisenä tämmöset meille. She folds the morning into my day. A quiet light that won't decay. Her hands hold the threads of time, soft as the bell of a wind chime. Oh, what a blessing! No joo, nyt mulla on tehty 6 tämmöstä, tarkistettu, että pultti menee läpi siitä ja nämähän tulee tosiaan tänne autoon rungon ja lavan väliin tommoseksi vaimentimiksi. Ei ole mikään iso homma, mutta hyvä ne on tässä vaiheessa uusia, kun tää on näkyvillä ja saatavilla tämä kohta. Muita pieniä hommia, mitä tässä on odotellessa tehnyt, niin esimerkiksi tämmöiset kaikki liittimet, niin nämä on puhdistettu, niihin on laitettu vähän WD-40 ja sitten se on vielä paineilmalla ylimääräiset sieltä puhallettu pois. Näin jostakin tube-videosta, että isot pojat tekee sillä lailla, niin mä ajattelin, mitäs me pienet perässä sitten. Mutta kuitenkin ajatus oli se, että kun myös nämä liittimet on tässä kaikki saatavilla, niin ne on hyvä käydä läpi. Mulla on yksien valojen kanssa pieniä ongelmia, mun pitää vähän mettästää, että minkä takia takasumuvalot ei pala, vaikka polttimot ja relei ja sulake on ei. Mutta
tehdään tämmöisiä pieniä asioita välistä pois. Through every tear, her voice is the song I always hear. Oh, what a blessing. Oh, what a life to walk this world with a good wife. No niin, lavan pohja on nyt tässä vaiheessa pohja maalattu ja sitten se odottaa vielä ruostensuojamassaa, mutta tähän kohtaan tulee Ramin filosofiapätkä. On nimittäin niin, että monesti kun tekee erilaisia asioita ja kuvaa niitä, niin ihmiset saattaa pohtia, että miksi teet noin tai miksi et tee näin. Ja mulla on tähän semmoinen yhdenlainen filosofia, että tosiaan niin kuin mainitsin, niin tämä auto on melkein 400 000 rullannut. Se on 20-vuotias auto, niin uutta siitä ei saa tekemälläkään. Mä tiedän, että se olisi hyvä hiekka puhaltaa ja pohjamaalata tai hitsata ja pohjamaalata ja tehdä oikein viimeisen päälle. Mutta edelleenkin, se on yhtä vanha auto, siinä on edelleen sama tekniikka. Ja taas toisaalta on niitä, jotka ei viittisi tämmöistäkään vaivaa nähdä. Mä oon valinnut tämmöisen keskitien, korjataan isoimmat viat, laitetaan sinne pikkusen suojaa, mutta ei ruveta tosiaan hiekkapuhaltamaan. Toinen idea on siinä sekin, että mulla ei ole hiekkapuhalluslaitteita, mulla ei ole ihan kaikkia työkaluja, mitä voisi olla. Ja jos vaarana on, että kerran elämässään ottaa autosta lavan pois, niin on hyvä aina harkita, että onko sitten järkevää kuitenkaan edes hommata niitä työkaluja. Mutta tämmöisillä filosofisilla pohdinnoilla ja perusteluilla, niin tällä kertaa tämän auton kanssa niin tehdään tämän verran hommia, että saadaan se kondiksi. Ja mä luulen, että aika moni muu paikka tästä hajoaa ennemmin kuin tämä takarunko tai lava tälläkin tekniikalla. Tuolla kuuluu ehkä taustalla pikkusen rälläkän ääntä. Ruben on tullut auttamaan, hän on erinomainen hitsaaja ja näkyy vähän tässä taustalla. Hän ei halua olla tietysti erikseen mukana tässä videolla silleen niin kuin suoraan ja sitähän me kunnioitetaan sitten aivan vimoisen päälle. Mutta taas mennään eteenpäin. Nyt siitä on jo vähän hiottu maalia pois, että siinä on parempi hitsille tartuntapinta ja kohta lähdetään laittamaan siihen läppää paikalleensa. I found you some in the grass. One flat tire, one cracked glass. Mud in the seams, rain in the floor. Your old frame creaked like a back door. I brushed off years with my sleeve. Found one good hinge, found one bent leaf. Burn marks dancing on my sleeve. You and me, we still believe. Clamp it tight, hold it steady. Metal speaks when it's ready. Weld it back, bring that old heart back. Weld it back, make the whole road crack. Sparks on my hands, smoke in the air. Weld it back, baby, we ain't done there. We ain't done there. Cut out rock with a steady hand. Patch that wound with a new steel band. Grease on the floor, sweat on my brow. I hear the past in the torch right now. Niin kuin huomaatte, niin tältä päivältä on pitänyt jo lopettaa. Vesisade tuli taas tervehtimään, mutta tuosta sai Ruben hitsattua tuohon laikan ja siinä on jo sitten tuo sinkkispray pohjalla. Ja sama tuolla oli vähän hankalempi, kun siinä oli vähän epätervettäkin metallia, mutta kyllä se tuosta kestää taatusti. Niin siinä sama juttu. Nyt en tosiaan tänään touhua enempää. Tuolla taustalla näkyy tuo lava, joka on käännetty oikeinpäin. Siinä oli aika paljon enemmän kuitenkin vähän ruostevaurioita, mutta siihenkin löytyy oma ratkaisunsa, mutta nyt ei palata enää sen kimppuun tänään. Myöhemmin jälkeen. Sparks on my hands, smoke in the air. Weld it back, baby, we ain't done. Löysin tämmöisenkin kikan netistä, kun näitä pulloja pitää sekoittaa, niin
Tästä tulee mieleen yksi kohtaus elokuvasta Mies ja alaston ase, mutta ei puhuta siitä sen enempää. I don't need perfect, I just need true. A little scarred, I'm still rolling through. Joskus tuntuu, että pitäisi olla meteorologi, että ei ole oikeastaan väliä mitä ennustaa, niin palakka tulee. Nytkään ei pitänyt sataa, mutta taas ripeksi. No, yhtä kaikki. Jotakin tänään on satu aikaiseksi. Täällä tosiaan on tämän rungon kanssa, mä oon laittanut siihen pohjalle ruskean sävystä alustamassaa. Ja joku mulle antoi vinkin, että sitten kun käyttää tuommoista pensselöitävää alustamassaa, niin se on hyvä, kun siellä pohjalla on tuo. Muuten se vaan kuoriutuu pois, joten erityisesti nämä päälliosat, jotka sitten jää tuonne lavan alle, niin että niitä on vaikea käsitellä. Ne on käyty vielä sitten läpi tuollaisella pensselöitävällä massalla. Ja sen lisäksi tästä lavasta on paikattu enimmät viat, ei mitenkään oikeaoppisesti, mutta jälleen kerran minä teen niin kuin minä teen. Ja tähän tulee kuitenkin vielä se alumiininen levy, mikä tässä oli. Näkyy siinä alussa, kun sitä otettiin pois. Joten mä laitoin tonnekin vaan tuosta kotelon suoja-ainetta. Ja mä luulen, että tosiaan niin kauan kuin minä tätä autoa käytän, niin tänne me ei enää sitten sekaannuta. Nyt mä käännän tämän vielä kerran ympäri. Laitan sitä alustamassaa myös tonne pohjaan ja huomenna olisi tarkoitus nostaa tämä lava sitten paikalleen. Sen mä taas kuvaan sitten vähän tarkemmin. Ja niin on koittanut tämän lavaprojektin viimeinen päivä. Takana näkyvä lava olisi tarkoitus laittaa tuohon auton rungon päälle. Ja siinä jossakin vaiheessa videon alkupuolella otettiin tuosta autosta penkki pois. No mä oon viemässä tosiaan sitä tonne korjattavaksi, mutta se firma, johon mä sen vien, niin aloittaa työt vasta ensi viikolla. No mä en tee sille itse mitään, se teetetään, niin mä en sitä jää tähän odottelemaan. Niin. Tänään kun meillä on lava valmis, niin jonkunlaisen loppupuheenvuoron teen ja sitten me töötetään tämä jo näkyville, tämä video. No joo, niin kuin kuvasta näkyy, niin siihen saatiin lavakatekki paikoilleen ja tosiaan sitä penkkihommaa en tässä enää jää ihmettelemään. Tässä oli tämä meidän projekti saada tuo rungon ongelma tuolta korjattua ja vähän laitettua sinne ruostesuojausta. Se mitä nyt tavallinen ihminen pystyy näillä kotityökaluilla ja menetelmillä. Tähän päättyy tämä raportti ja videokertomus ja seuraavaksi palataan taas tuohon asuntovaunun kimppuun ja ruvetaan tutustumaan siihen tekniikkaan. Morjentes!